No Heipsu, hyvää huomenta. Kello on 8 aamulla. Tässä valo vähän väsyneehkönä. Samoilla silmillä vielä eilisillasta ja sillä että hyvin menee. Mutta menkää. Ja se rupesi pakkoliikkeessäkin itse asiassa aika vähän vaivaamaan. Itsestäni tosiaan sen verran, että on kotoisin tuolta Eräjurman pienestä kylästä, jonka nimeä ei viitti sanoa, mutta Etelä-Pohjanmaalta. Nykyään asun Pirkanmaalla. Tämmöisessä pienessä kaupungissa. Aika lähellä Tamperetta. Olen tosi onnellisesti naimisissa mun aviomiehen kanssa. Oltu kohta 8 vuotta yhdessä. Erottukin pari kertaa, mutta palattu aina yhteen ja sillä. On mielenterveyskuntoutuja ja tosiaan mulla on mitäs kaikkea mulla on ollut vaikea masennus 15 vuotta sitten. Mulla on psykoosisairaus huikamalla. Sitten mulla on OCD, aika ajoittain paha ahdistuneisuus. Ja ADHD. Silleen kunnon cocktail. Mutta en mä tiedä, että ehkä mä halusin ruveta tekemään tätä kanavaa itse asiassa ihan vaan kohdatakseni sitä ahdistusta ja häpeää. Tarkista kävelyraporttissa, mikä fucking kävelyraportti. Noit. Niin. Basically, yeah. Asun tosiaan tämmöisessä yhteisöllisessä asumisessa vieläkin. Ja ollaan miehen kanssa ilmeisesti ehkä muuttamassa jossain vaiheessa, mahdollisesti piankin ollaan muuttamassa yhdessä semmoiseen yhteisölliseen asumiseen. Mutta se on kevyttä yhteisöllistä asumista, kun tää on raskasta yhteisöllistä asumista, missä mä nyt tää jo sillä. Muutenhan mies olisi voinut muuttaa tänne, mutta kun tää on naiserityinen paikka, niin se ei sitten voi muuttaa tänne ja sillä. Jaa. Ja eiköhän se ole siinä oikein, moikka.